Seuraavaksi luvassa kupliva vinkki, josta toivottavasti on apua teille sarjakuvan tekemiseen. Hahmojen suunnittelua ei voi painottaa liikaa. Hahmojen täytyy olla tekijän tyyliin ja tarinaan sopivia. Hahmohan voi olla ihminen, eläin, kone tai jotain siltä väliltä. Tässä esimerkissä hahmo on ihminen. Millainen ihminen? Ehkä kuvitus antaa siitä jotain osviittaa. Kuvituksen perusteella voisi olettaa, että tämä hahmo on karski, hurja, jonkinlainen kovanaama. Hänen ilmeensä on äreä ja määrätietoinen. Asento on hyökkäävä, silmät ovat pienet ja ne uhkuvat vihaa. Kuvituksessa on käytetty paljon tummia pintoja. Voisi sanoa, että yleisilme tässä hahmossa on uhkaava. Millaisessa tarinassa tämä hahmo seikkailee? Millaista roolia hän palvelee tarinassaan? Onko hän gangsteri, jonkinlainen pankkirosvo, niin voisi olettaa hahmon puvustuksen perusteella. Toisaalta ketään hän ei saa tuomita ulkonäön perusteella. Se, tuomitaanko hahmo sarjakuvatarinassa, onkin sitten asia erikseen. Tätä seuraavaa esimerkkiä voisi pitää edellisen vastakohtana. Edellinen hahmo oli karski ihminen. Tämä näyttäisi olevan söpö eläin. Siinä missä edellisessä hahmossa oli käytetty teräviä kulmia ja hahmo oli palikkamainen, tässä kaikki on pyöreää. Stereotyyppinen söpö pieni eläin. Mutta millaista roolia hän palvelee sarjakuvatarinassa? Ehkä jotain yllättävää. Hän saattaisi hyvin olla rosvon rikoskumppani. Tässä hahmossa pää on suuri, silmät ovat isot ja tämä yhdistettynä pyöreisiin muotoihin antaa meille mielikuvan ihmisvauvasta tai eläimen poikasesta. Ja näitä keinoja käyttäen sarjakuvan tekijä on kuvittanut hahmon, jonka pitäisi lukijassa luoda söpön mielikuvan. Hahmoja luodessa tärkeintä on se, että kuuntelet itseäsi ja luot hahmoja, jotka puhuttelevat sinua. Pelkkiä puhuvia hahmoja saati puhuvia päitä ei kannata alkaa piirtämään. Ilmeillä ja kehonkielellä saa ihmeitä aikaan. Ne korostavat sarjakuvan visuaalisuutta huomattavasti. Toisilla on jo hahmoa suunnitellessa tapana piirtää erilaisia versioita hahmosta, kuten iloinen hahmo, vihainen hän, pelokas versio ja suuttunut kaveri. Tunteita voi myös ylikorostaa. Sitähän tehdään elokuvissa ja teatterissakin. Piirtämällä rohkeasti erilaisia ilmeitä, vältyt siltä, että sinun pitäisi kirjoittaa sarjakuvaasi luonnehtivia tekstejä, kuten nyt hän on iloinen tai nyt hän on murheellinen tai sitten hän suuttui. Suosittelen tutustumaan myös ihmisen keho- ja liikevinkkiin. Ja muista, voit aina katsoa peiliin ja tutkia sitä kautta, millaisessa asennossa ihmisen kehon tulisi olla missäkin tilanteessa. Ja millainen ilme tulee missäkin mielentilassa. Oulun sarjakuvakeskuksen periaatteena on edistää sarjakuvatietoisuutta. Näiden pienien vinkkien välityksellä haluamme innostaa kaikkia teitä kehittämään itseänne sarjakuvan tekemisessä.